jännittää, hermostuttaa ja nämä ponit naamassa eivät auta asiaa. Vitsailtiin Ritan kanssa niissä privaviesteissä Facebookissa, että hän kyllä varmaan tunnistaa meidät, mutta mä en tiedä tunnistaanko mä niitä, niin katsotaan onko sillä se neilikka rintapielessä. Noin. Moi, mä oon Rita. Mun on Anita. Hei, kiva tavata. Hei, kiva tavata. Ajatus oli, että tällä kertaa ei olisi niinku porumeininki, mutta... Ja sopimisesti, Jenna. Hei! Oi vitsi. Mä oon kyllä vähän aikaa rutistettu noin koulun. Ei oo. Juu, ei oo. Siis... Ei mitään, mutta niin joo, en muista koskaan salattu noin kovaa. Mut se tuntui hyvältä. Niin. Sitten niin oli pakko keskeyttää, oli keskustelut vieraiden kanssa menossa, niin mä huusin, että äiti, niin kuin nyt katso mitä löyty. Äiti, meitä etitään. Niin mä, äiti, meitä etitään Facebookissa. Et ei voi olla totta. Ja sitten katsottiin video itkukurkussa, mä ainakin olin ihan kuule kyyneleet silmissä, että ei herra jestä sentään. Ja sit äkkiä viestiä kuule. Pääsit mä nyt vastaan sinne, että äiti mä oon laittanut jo, mä laitoin jo, että mä äiti ilmiannoin. Mä menin, että mihinkä sä? Niin mulle tää, että Jenna pyörittää sitä videoa padillä siitä. Mä ajattelin, no okei, toi on mennyt, mutta mihinkä sä nyt? Ja mulla on tähän keskustelu tämän vieraan kanssa. Se oli vaan, että meidän sen päivän sana oli, äiti meitä etitään. Mulla ei ole ollut niinku mitään chanceja löytää niin, sua ilman niin. Tätä. Sä laitoit siitä, että haluan oikeesti kiittää ja haluan tavata. Mä haluan maksaa sen sun parkkimaksun, Postikeskus ei oo halva parkkipaikka. Tää ei ollut nyt mulla ihan ensimmäisessä mielessä. Kiitos!